on it. Oh, there's no. Yes. Nyt tämä meni erittäin hyvin. Viimeksi mä menetin tässä aivan mielettömän määrän kestoa. Kuitenkin laskeudutaan hissillä alas ja sitten mennään tai niinku raivataan tie ihmisten läpitteet. Ha, toimi hissi. Pitääks mun astua vielä vähän lähemmäs? Sitten näitten ihmisten kommentit on aivan loistavia kans tästä. Semmosta mukavan paniikin tunnelmaisia. Okei, mennäs eteenpäin. Heti kovin aukeaa. Noni. Sitten näillä ei oo tosiaan niinku minkään sortin mahdollisuuksia. Mun ei periaatteessa tarvii edes ampua niitä, toi. Niinku niitten aseet ei tee vahinkoa tähän yhtään. Ja mä voin kävellä niitä päälle. Haulikko saattaa vaikuttaa jotenkin, mutta muut aseet on kyllä täysin turhia tätä vastaan. Noin. Jatketaan eteenpäin. Et siinä oli hyvä esimerkki. Tää kyllä. Okei. Tuolta ylhäältä tulee muutama tyyppi. Ammutaan ne alas. Ja mistä hirveesti on vastusta tälle. Sitten kokeillaan, jos mä onnistuisin ampua tonti alas tuolta. Okei, se siitä. Tässä tulee pari tällaista toista tällaista robottimasiinaa. Kunnes kun mä pelasin, niin mä otin tätä ihan mielettömästi vahinkoista. Jostain syystä tää mun ase ei niin kun tehonnut niihin. Mä saan ampua vaikka kuinka paljon. Ilo pitäis lukea manuaali. Tää menee erittäin loistavasti, että mä oon menettänyt paljon mitään kestoa. Vähän ammuskellaan täällä näin, kilataan tän vankilajohtajan. Hienoo, niin kun, mikä ikinä on, sviittitila. Vaan niitä aluetta oli, en minä muista enää. Ehkä tunnen vähän kauniimman näköinen paikka. Kuitenkin kohta ollaan tuolla niin kuin tuolla jossain. Mistä päästään pihalle? Okei. Yep. Noin, ja sit täällä tulee yksi tällainen niinku samanlainen heavy card vielä tosta ovesta. Hoidan sen, sit mä pääsen niinku lähteen pois tästä. No, tule. Noin, se hajosi atomeiksi. Ja kuinka sattukin ne sopivasti tämä meidän vehje meni niin kuin hajalle. Tästä huoneesta löytyy kaksi tupakkiaskiakin. Toinen on tossa.
Mä oon sen kyllä poiminut jo, ja toinen on tuo ylhäällä. Joten mä menen suoraan ovesta pihalle. Ja nyt kannattaa juosta, koska tuolta takaa tulee heavy guardi, just tollanen. Ja pari jalkaväkeä, tai jalkaväkeä. Ja näillä tyypeillä on kyllä älyttömän huono sihti. Ne on niinku 2 metrin päästä ridikistä, eikä ne osu siihen miltä. Tänne 2 ja 2. Ehkä 4 tai 3 metrin päästä. Tilanne näyttää aika pahalta. Come on, prisoner. Give up. Kunnes tapahtuu näin. Et ikinä arvaa, ketä tuolla niinku aluksessa on sisällä. Se on se tyyppi, ketä niinku vähiten odottaisi niinku pelastavan Riddickin naakka. John's taking you another slam, buddy. We'll get out of put your baby. Periaatteessa nää pääsis karkkuun jo tässä, mutta käy sen verran ilkeästi, että noin tyypit osuu jollain niin kuin ohjuksen tapaisella tai naamuksen. Ups! Ja Riddickin on pakko tehdä toi pakkolasku. Mutta hyvän paikkansa se kuitenkin tekee. Et niin kuin tänään jää toimistoon suoraan. Tästä periaatteessa lähtee käyntiin pelin viimeinen taistelu. Se on aika hankala tavalla. Muistaaks näitä musiikin ei enää pitänyt soida tässä? Kuitenkin, nyt tulee pelin viimeinen taistelu kahta erittäin vittumaista tuollaista robottimiehettä vastaan. Joten napataan toi. Toivotaan, että mä onnistun. Menee tän kuolematta kertaakaan, eli niin kun se miten tän taistelun voittaa, niin on se on niin kun täytyy pitää toi palkki toisen näitten tyypien välissä samalla kun räiskii toista. Et niin kun nää on täysin avuttomia, jos koko ajan niin tulittaa päin, et ne ei pysty marssille mitään, kuten kuvasta näkyy. Niitä ei paranna päästään niinku... Tää nyt scratchi rupee. Perkele. Kuitenkaan niitä ei paranna päästään... Niinku... Ampuun suoraan. Se oli noin helppo taistelu.